Moi Tube, tänään me kuvataan Vertin kanssa. Moi Vertti. Morjes. Nyt me ollaan täällä saatu tänne Ja mä oon saanut vähän uuttakin kamaa. Ja parempaa. joo, vähän parempaa. Riipperit on paremmat kuin niitä. Se on sun paikka. Nyt se on hyvä tuolla. Niin, puhutaan vähän kovempaa, koska et katsojatkin kuulee, koska Joo. tää hiljaa. Ja sit meidän olisi tarkoitus hakata tätä maata. Olisiko sun lippis? Ei. Voi kakkaa. Mitä? Tai mitä pääjuttu? Mulla vaan hiukset. Nyt mä tarviin nää. Tonttu. Okei, tää on oikein hieno. Tuo on oikeesti hieno. Mulla ei oo tilaa. Okei. Mulla on Haluatko sä aika paljon. kamaa? Joo. Saat 2 tällaiset. Kiitokset. Sit saat paidan. Kiitos. Sit Sitä mä saat tarvitsen. hienommat housut. Sit Eikö nää niitä mun kamoi? Eihän. Mulla oli nää housut, tää Rade. paita. Raid. Rade. Pitää mun antaa tää. Joo, jos ei. En mä ehkä näe. Vai ihan ok. Saa mä nyt molemmat, jos mä annan nää 2. Joo, saat ne kaikki. Käy. Noniin. Koska ihan ok. Kiitos. Nyt mä sain tämmösen ja tämmöset. Toi tukka on puhunut. Joo, mä otan ne ton. Laita maski. Maski. Joo, ja sit Maski. joo, mä otan tän Mistä pois maski? ja maski. Noin, nyt sä oot hieno. Mä oon törkeä siis tällä kertaa. No mä oon siistimpi. Koska eikä mä melkein pistin. Mä otan ehkä noin lasersilmät pois. Ja mä ehkä kakun pois. Ja näin. Noin, mulla on törkeä hyvä kamera. Ihan törkeen. Ihan Missä mun toinen tuli? pikkusen hyvää kamaa. Mutta ihan hyvä kamera, kun se on taimari. Niin. Kuitenkin sulla olisi ollut jotain 200 EL siellä, Emerald Blockia siellä. Joo, näin voisi ostaa vaikka hyvää kamaa sillä. Ostetaan tosta noin angelvinksit, tosta noin viitta ja tosta noin tollasta. Mut ei ookaan 13 EL. Ai Ei ku 200 EL. Ei ku DL. Ja VL ja VL. Sit ois ollut. Kaikki 200. Varusteet ja kaikki siipiä ja sellaista, mutta ei oo. Mat. Harmi. Mä hakkaan täältä päälle. Mitä sä teet? Mä sanoin vaan match. Mä kato sitä. Oota, pysy siinä. Kato. Mä tiedän. Kautta match. Kato. Tien. Tuu tää päälle hakkaa, koska tää on sen kohta. Mä puhuin sun. Jos mä en pääse sinne, koska mulla siipii. Hakkaa päälle. Joo, mä hakkaan täältä puolelta. Joo. Tuhlasin vähän gemeltä tuohon veijällä. Ei se haittaa, se oli ihan hyvä. Niin. Koska me saadaan tästä vielä tosi törkeä hyvää maa. Niin saadaan. Paitsi että sun melo voi voittaa. No mun mielestä se voittaa kaikki. No niin, ehkä. Mut jos tää on niinku mun maa ja sun maa, eli tää on mun ehkä paras. Mun VL, mun maa. No on tää meidän yhteinen. No sulla on äidit, mitä ei oo yhtään sun maa, mutta on mun VL. Tää oli alussa mun. Niin. Olisi ihan kiva, jos olisi siistimmät siivet tai viitta tai joku. Vaikka ne kehykset ympärillä. Tai ne pallot. Mä menen noihin. Okei. Niin onkohan Juuso? Juuri ei täällä ole. Niin se ei missä näitä. Tai Leevilläkään. Niin. Ai niin. Eli on nyt
on kaikki mukaan. Mitä? Onks Peppe muka mun kaveri? What? No Peppe näköjään on mun kaveri. Kuka muu pelaamassa kuvaa sinä ja mun No mun kavereista? kavereista vaan sä oot. Ja mun kavereista vaan sä oot. Kato, tossa lukee Suomifani Onilla ja muissa lukee Offni. Mullakin lukee muista offline. Fail. Jee, mä oon 21 leveliä. Saiko sä noita? Mitä? Saiko sä niitä? Mä oon 21 leveliä. Saiko sä niitä eri värejä ihan? En. Huihaa. Juuso huijas. Hirvee huija. Lukee Juusosta hirveästi. En mäkään se huijaa. Ja sit se on skämmeri. Niin. Mut kyllä mäkin oon skämmännyt joltain tyypiltä VL. No joo. Sori, mutta oli pakko. Silloin Me nuutina. tarvittiin aikaa. Niin. Me halutaan Croutageneen Juuson kanssa ja Puppylis ja kaikkea. Täällä ei oo ketään. Täällä ei oo ketään tullut maahan. Mä oon saamaan lisää Croutageneen, kun mä mainostan YouTube-kanavan kautta mua. Sitten kaikki relevant maihin sille hello. Okei, nyt on vielä. Kyllä kamuistakin saa Croutageneita. Jos on paljon kamoja, eiks niin? No eihän. Kyllä se mun mielestä. Ei saa. Ja miksi sulla on noin ruhat kengät? Mutta mä en pistänyt näitä. Tää on nattikennut. Oho. No mulla on siistiä. Niin. Sä voit ostaa Mä myyn 200 dirttiä ja siinä saa VR. Saaks siitä? Ai niin. Se on yksi rarity, eli 200 rarityä. Myykää jotain hyvää kamaa, niin sitten saatatte saada VR. Niin. Katsojille tiedoksi, että Tänään tulee vielä toinen video, mikä on selvästi mun kaverin Trump. eli tässä meikäläisen Trump. Ehkä. Siis Ja jos joku kysyy kuka meidän Kumpi oikein. on kumpikin ja kuka puhuu kuka? Siis mä toi Sumanitani. Ja mä oon Vertti PvP. Niin, eli ei mitään. Mä oon tää Sumanitani. Et jos mä oon ottanut kaverit, et joskus mun puolella. Viiden 1000 spesiaali on mun eka spesiaali ja sit mä kysyn kaikki mitä mun kommentteihin tulee ja mikä mun nimi on ja mitä. Kato nyt tän videon aikana tän yhden jutun. Kato monta videon aikana monta telaajaa mulla on. Videon aikana voit katsoa YouTubea. Monta tilaa. Haluaa kattoo. Mä katson 3 dirttiä vähän. Tämän siidejä. Siidejä. 4 tilaajaa. 84 kattojaa. 84. Niin. Eihän. Kato vaikka. Näytä. Näyttökertaa, sulta on katsottu 84 kertaa noita. Niin. Sit samoin. Joka tapauksessa on pakko. No niin, verkkipäivä online. Meni yhteen vahdaamaan. Vitsi, näitä on vaikeita. What? Vertti, No, tänne maahan. Heti. tuun tästä teleportista. Mä oon hakannut niinku jotain ihan sikakauan, niin enää en kyllä hakkaa maata. Ja puhunut. Joo, mä... Aita kyllä sä... Mihin? Joo. Aika paljon. Jaha. Ai. Nyt mä saan Ai, meneekö sä tähän? Oota. Milan farmi kolmosessa. Joo, just siihen.
Tänään tulee myös ilmoitus, ei info. Info, ei info. Ilmoitus. No niin, sä et pääse ulos. Tai otas. Eikä. Roppaa kamaa, niin mä annan sulle hyvää kamaa. En ikinä. Se kikkaut. En kikkaa. En kikkaa. Et vai? Sä ite En kikannut. kikkasit. Jäin kiinni. Taas. Mä saan niin jäistä simuja. Mä käyn Juusonmaasta pöliin kamoja. Hehe. Siinä. Onko sun siinä Ähti. Oh. Hei, mikä se nimi on? 21. Koulu. Mut sulle ei oo ähtei. 20. Miksi mulla ei ole ättei? Koska Juuso ei oo antanut. Sä määttit. Et saa. Koska tää ei oo mummaa. Oisitko sä muuten antanut? Sä pääset tänne. En halua dropata. Tarvi. Jos droppat sinne jotain turhaa kamaa. En halua. Okei, mä dropaan turhaa kamaa. Kauan tää video on kestänyt? 12 minuuttia. Ok. Kiitos. Siinä sulle 119 Ei mahu. Yhdeksi. 190. No. 20 vielä pitää. No. Tää on oikeesti hirveästi sugarcanein, Venuksia ja vaikka mitä. Eeva Juusolla on tässä joku big hoppi, hullu. Onko sun siinä ättei? Ei näistä kaikissa. Mä sain vähän sugarcanea. Niin maahan Suomi-aloitus. Mä karkkaan sun. Mä menen nyt. Mä oon tossa besolla. CD sitten ovella on tarkoitettu ihan sua varten. Kiitos. Et se on ihan niin. Otas 1 täällä. Ei kun 2 tällaista. Koska mä farmaan aika paljon muutakin kuin se. Kiitos. Mä haluan Venusta Koska mä oon aina halunnut Enemmän. Venusta. Mä farmaan aika paljon muutakin kuin Venusta ja aika paljon enemmän. Joo, nyt tää osa alkaa mennä liian. Ei, mä lopetan, sä aloitit. Ei mä lopetan. Eihän sä aloitit, mä lopetan. Ei, mä menen sit johonkin muuhun. Okei, sä lopetat. Sä voit lopettaa homman. Okei. Kiitos kaikille, ketkä katsoitte. Jos tykkäsitte, muistakaa paljon tilatkaa kanava, jos et ole tilannut. Muistakaa myös katsoa Vertin kanava, se lukee descriptionissa. Ja joo, siihen seuraavaan videoon saa. Oikeastaan mä oon kertoa sen, se on Vertin kanava.